päiviä. Videota tällä kertaa, koska on ollut vähän tylsiä nuo jutut. Mitä on siis tehnyt blogin puolelle. Ja niin kuin muutenkin on kiva tehdä videoita ja tälleen. Olipa jotenkin kämänen ja tylsä aloitus, mutta ei maha mitään. Ulkona sataa kaatamalla tolleen pienesti kaatamalla, ei silleen, että tyyli jos ajas pyörällä niin kaatuisi. Mutta että yksin kotona pitäisi siivota kohta. Imuroida, vaihtaa lakanat, pyyhkiä tasot, pölyt siis. Ja pestä vaikka pyykkiä ja semmosia. Koeviikko menossa. Eilen oli maantiedon koe, tai maantieteen, niin kuin se ope sanoi, että nyt ei opiskella enää maantietoa, vaan maantiedettä. Sitten tänään oli elämänkatsomustiedon koe, mikä meni hyvin. Nimittäin mä kirjoitin siihen esseen, mikä siis piti kirjoittaa vaihtoehdoista, ja mä kirjoitin siis, siitä tuli aivan sairaan pitkä. Ja jos ei sillä nyt jotenkin saa pisteitä, niin kyllä on kumma. Koska mä ainakin omasta mielestäni onnistuin siinä hyvin. Sitten kaikkiin kysymyksiin mäkin kirjoitin aika paljon. Eli mun käsi on tosi kipeä ja sellainen, että kun se on niin kramppautunut siitä tai väsynyt, kun kirjoitin niin paljon. Sitten oli ruotsin kertaustunti, eli maanantaina on ruotsin koe. Sitten on kemian kertaustunti ja sitten on kemian koe. Ja sitten hissan kertaustunti ja hissan koe. Sitten alkaa normaali arki, eli toinen jakso. Sori. Ja siinä mulla on hissaa, äikköä, enkkua, fysiikkaa. Taisi olla siinä itse asiassa. Joo, oli, koska mulla oli vaan 5. Ja sit mulla on niinku vuosikirjan toimitusjuttua ja sitten ihan normaalia äikkää. Eli sellaista on tiedossa. Onneksi mulla on ne äikän kirjat. Pitäis muuten hankkia niitä kirjojakin vähän. Mutta niin, viikonloppu alkaa perjantai. Ihanaa taas. Viikko meni jotenkin tosi nopeasti. Musta tuntuu, että sitä mun viime perjantai-postauksesta on tosi vähän aikaa. Mut kuitenkin, sää on siis tollanen. Tosi ihana mun mielestä, mutta kaikki muut on silleen, joo siis, että ottosissas tuulee, sataa ja kaikkea mahdollista. Eli just niinku tehty sää mulle. Ehkä voisi olla. Mutta niin, semmoista nyt tänään olisi. Täällä sohvan nurkassa istukselen ja tuntuu, että tää kamera on ihan sairaan lähellä, niin mä näen, ja mun asento on nyt kyllä niin mahtava. Päivänä se on mustat farkut, Iron Sky paita, punainen villatakki ja mustat sukat, ei mitään ihmeellisiä, ettei tarvi mitään esityksiä tai esittelyjä tarvi enempää. Ja laittakaa kommenttia, käykää katsomassa YouTuberit, blogia myös, että sieltä voi irrota enemmän ja en tee siis aina videoita, että jos kiinnostuitte vähäsen, mikä on epätodennäköistä, no ihan sama kuitenkin. Niin käykää katsomassa ja pistäkää kommenttia ja toivepostauksia, että mitä te haluaisitte, että mä teen. Että onko teillä jotain, että tee, laukkupostaus tai jotain tällaisia. Pitääkö tehdä videoita enemmän? Se on mulla nyt sellainen asia, että haluatteko te videoita vai onko tekstit ja kuvat paljon kivempiä? Että onko nämä mun videot ihan tylsiä ja tällaisia. Kun näin. Että laittakaa kommenttia, mitä tykkäätte. Ja viikonloppu on ihan normaali. Lepäilen, syön, totta kai. Katon elokuvia, nukun. Ja sunnuntaina sitten ruottia luen. Tehdä pari tehtävää, mutta mulla meni se ruotti aika hyvin, että mä oon osannut tunnilla juttuja ja muutenkin. Ne on jotain asioita, mitä mulla on käyty jo edellisessä koulussa, niin kyllä menee ihan hyvin, luulisin ainakin. Ja hissasta en ottaa hyvän numeron. Kemia on ainoa, mikä menee ihan päin penkin alle. Ehkä saan 5 siitä, koska mä teen niitä työselostuksia. Mutta eipäs mulla tässä muuta. Nautin tuosta ihanasta säästä siivoten. Eli imurin varteen tartuin ja ei ihmeellisempiä sitten on näitä juttuja. Tässä katselen Sherlock Holmesia siivoon välillä ja syön ja nautin ja pitäkää tekin hauskaa ja jos olette menossa jonnekin retkille, kuten Ryyps, niin pitäkää kavereista huolta, käyttäkää niitä yksin. Ja pitäkää hauska viikonloppu. Oli kiva tehdä näitä videoita teille. Mä en kyllä löydä sitä sammutusnappia nyt niin. Semmosia mulla tänään, eli